Nyt mulla on vähän semmoisia surullisia uutisia, että tämä T3-hoito on sua auttanut ihan dramaattisesti, mutta nyt Valvira on puuttunut minunkin toimiin, että mä en pysty enää sinua hoitamaan. Ja mulla ei ole oikein sanoja nyt tähän tilanteeseen. Satakunnan keskussairaala ei kommentoi tapausta. Tämän vuoden alussa Helsingin hallinto-oikeus kumosi Valviran päätöksen Jasminen ensimmäisen lääkärin oikeuksien rajoittamisesta. Tuomarit päättivät äänin 3-0, että Valviralla ei ollut perusteita rajoittaa lääkärin oikeuksia. Potilasturvallisuutta ei ollut vaarannettu. Valvira on valittanut asiasta korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Asia on kesken. Tähän vedoten Valvira ei osallistu tähän ohjelmaan. Kesän alussa Taija Somppi aloitti T3-hoidon uudestaan Jasminelle. Ihan muutamia viikkojen sisällä niin näkyi ihan selvästi tämmöistä piristymistä ja kaikin puolin niin tyttö alkoi niinku elpymään. Mitä varten tämä kilpirauhassairauksien hoito on tässä viime aikoina noussut niin sanotusti kuumaksi perunaksi? Se on noussut kuumaksi perunaksi sen vuoksi, että Valvira on antanut sellaisen päätöksen erään lääkärin kohdalla, että hän ei enää saa kirjoittaa näitä T3-lääkkeitä, eli ei saa hoitaa kilpirauhassairauksia ja näitä kilpirauhashormonien epätasapainotiloja. Ja entäpä jos onkin niin, ja kun on niin, että he ovat tuominneet tämän lääkärin aivan perusteetta, niin tämä tulee Valviralle aika kalliiksi. Ja itse asiassa Valvira on monessa kohtaa rikkonut lakia, ainakin minun näkemykseni mukaan, ja tämä oikeastaan on tiivistettynä. Ja sitten tietysti vielä se, että potilaat ovat erittäin huolissaan ja hätääntyneitä, koska tällä lääkärillä, joka nyt on Valviran hampaissa ja saanut oikeudettoman päätöksen, niin hänellä on paljon potilaita, jotka ovat jääneet nyt ilman hoitoa. Ja tällä hetkellä heitä hoitaa Valviran lakimies, joka ohjaa heidät paikkoihin, jossa ei tiedetä asiasta yhtään mitään, jossa ei heitä osata hoitaa. Eli voi sanoa, että tuhansia ja tuhansia potilaita jää tällä hetkellä ilman hoitoa tai heidän hoitonsa on erittäin vakavasti vaarantumassa. Mikä nyt sitten on Valviran peruste sille, että miksi tätä T3-lääkitystä nyt sitten halutaan kieltää? Kerrot, että se on kuitenkin jo 1950-luvulta saakka ollut käytössä, niin mikä nyt sitten yhtäkkiä on tehnyt siitä niin valtavan pahan asian, että se halutaan kieltää? Tuo on erittäin hyvä kysymys. Siihen ollaan yritetty saada vastausta, koska tämä lääkäri, josta kantelut on tehty ja jota nyt on rangaistu oikeudettomasti, niin siinä on selitetty tämä asia, on annettu tieteellinen näyttö, lääketieteellinen näyttö tästä asiasta, lukuisat potilaskokemukset kertovat, että tämä RT3-dominanssi on ihan todellinen asia. Mutta tosiasia on, että Valvirassa ei ole ollut asiantuntemusta